Nyt on vähän vaihtunut laji tässä välissä. Me ollaan vetämään kynttilää suksen pohjaan. Mitäs me ollaan kohdassa tultu tekemään? Tultiin hiihtokisoihin. Hiihtokisoihin. Missä me ollaan? Saarijärvi. Ai, ei sillä, että me oltais yhtään kilpailuhenkisiä, mutta kokeillaan. Mietittiin tuossa vähän, että kun ei tiedä oikein, että missä se reitti menee, mutta seuraa muita tai jos on käreessä, niin määrittelee itse sitten. Hiihtää niin lujaa, että voi hiihtää ihan mistä vaikka Jyväskylän kautta. Mitenköhän aikaa? Häh? Mitenköhän otetaan aikaa, että kun kaala? Mikä aika-ajot? Aika-ajot. Niin. Vai aika hiihdot, en tiedä. Oi, tippuhan se. Tosi. Ei käynyt kuinkaan. Kyllä. Äkkiseltään kun katsoisi, niin voisi kuvitella, että me tiedetään mitä me tehdään. Voihan tiedä. Helekatti soiko. Tuolta vähän kato. No se on varmasti. Tämä on meinaan. Tää oli kalleinta mitä oli myytävänä, niin me otettiin sitä luonnollisesti. Sen on pakko toimia. Pakko toi. Otetaan vähän vettä, niin laitetaan tonne. Hyvä hiihtokin. Oh. Joo, taitaa olla kyllä viimeiset hiihdot tälle talolle. Joo, sitten voidaan suksia Karttakisa. karttin kisoihin sen jälkeen. Se pidetään kuntoon Pistä yllä. mono tiukalle, niin ei vaan. Mukava homma. Pidetään kuntoon ja kilpailuviettiä yllä. Niin, nimenomaan. Tästä ei oteta kyllä ressiä. Ei, nyt tultiin pitää hauskaa. Korkeinta jos et pärjää, niin kävelet sitten siitä Haapalan koulun kohdalta kotiin. Voit miettiä siinä, että miksei suksi luista. No ei. Jos 20 Se nyt sekkaa ihan jää, turhaa tässä lomapäivää Niin. pietä. Tänne asti ajetaan. Ei Jos, vaan. jos ihan 20 sekkaa, niin sitten No, se on siinä se hiihto. Oisit säkin lähtenyt, jos tiedät, ootko sä minkä ikäinen, niin oisit lähtenyt tonne pammaan. Musta ei tiedä minkä ikäinen. Niin, ihan hyvin, jos 9-luokkalaista meni. se oli 7-luokkaa. Niin, en mä Ihan se hyvin. 7-luokkalaista kyllä. No niin mennään. Kyllä kohta alkaa. Mennään vähän ei kun kato hei, tää ottaa kuivua ja otetaan hetki. Mä en tiedä miten se menee. No niin, katellas kohta lisää. Yes. Miltäs hiihtovalmentajasta näyttää nyt tää? No sun vastuulla on ollut tää tekniikkapuoli. Joo. Hiihto. Hyvältähän se näyttää. Keli on vähän viheliäs nyt. Niin jo. Muista, että olisi tälleen kaatamalla Vettä vihmo. Sieltähän se tulee tuo meidän 111. Otetaanpas kommentit, miltä suksi toimii. Toimiko huolto yhtä? No niin, annapa kommentit, toimiko suksi? Toinu. Et voitelutiimi on pelannut hyvin. Joo. Hyvä juttu. Ei mitään, käyhän vetää se yksi lämpäri vielä, niin sitten katsotaan. Lähtö alkaa olla kohta lähellä. Viitonenkin saatiin maaliin. Hyvillä. Kiiri Jyllä Viitasaari. 111 on liikkeellä. On pehmeä keli. Toinen kontta Viitinen perään Lapunmäen koulusta. Mene tolle puolelle. Hyvä. Iskee. Hyvä. Hyvä Konsta, anna tulla vaan. Hyvä. Hyvä Konsta. Iskee. Loppukiri vielä. Hyvä Konsta. Jaksaa. Hyvin menee. Hyvä. Konsta, anna tulla vielä loppukiri. Täysiä. Hyvä. Yes. No, mites meni? Hyvin. Mites välineet toimi? Kyllä ne aika hyvin toimit. Joo. Kyllä iskää saa kiinni.
Ei tarvi haukku ottaa, niin voitelupäällikkö. Ja sen verran hyvin meni, että ei tarvi kävelekään kotiin. Kuumaa mehua siitä ja hommat alkaa olla paketissa. Ja mites meni? No hyvin meni. No hyvin meni. Kokemukseen nähden niin tosi hieno suoritus ja ylipäätään, että lähdettiin kilpailemaan. Niin. Vähän palauttavaa karkkia ja oliko raskas kisa? Oli. Lähdetäänkö ensi vuonna uudestaan? Joo. Toivottavasti saadaan semmonen talvi, että keretään vähän enemmän hiihtämään. Ei heti kun tänä vuonna on joku 5-4 kertaa. Niin. Tosi vähän. Oli semmonen talvi, että Viime vuonna me käytiin joku 20 kertaa. niin. Silloin sulla ei ollut noita luisteluhiihtovälineitä. Niin. Silloin menit perinteisellä ja niillä perinteisellä suksilla menit vähän luistelua ja siitä se ajatus sitten lähtikin. Niin. No se oli semmonen kisapäivä tänään.